Vuosi 2023 on saatu pakettiin. Mitä mieltä Titanit oli siitä ja mitä vuodesta 2024 saattaa odottaa? Eiköhän veetä. Tervetuloa taas Titanien taiston pariin. Meillä on tässä vuosi 2023 just paketoitu ja laittu pienen nippuun ja meillä on myös tulokset 3 eri Titanin salkusta. Ja Jukka Lepikkö treidaa ja sä oot saanut melkein 31% tuoton viime vuonna, Martin indeksimiehenä melkein 25% ja Oksaharju noin 31% myös, mutta himpun verran vähemmän kuin mitä sitten tämä toinen Jukka. Lepikkö, miten tämmöiseen tulokseen päästiin, että tuossa näköjään indeksimies vetänyt 25% ja sitten tavallaan tuollaisella aktiivisemmalla tekemisellä olet kumminkin vetänyt sillain noin 6% enemmän, niin millä tekemisellä tähän on päästy? Tosiaan aktiivista näkemystä kun ottaa ja paljon erilaisia kauppoja, niin jos ne on tuottoriskisuhteeltaan järkevästi asetettu, niin kauppojen määrän kasvaessa ne yleensä alkaa se tuottokäyrä siellä salkussa kanssa pikkuhiljaa menemään ylöspäin. Et se ensimmäinen vuosipuolisko oli mun salkulle haastava viime vuonna ja muut oli edellä. Jossain vaiheessa tuossa syksyllä pääsin heidän ohi. Tiukka skaba oli Oksaharjun kanssa kyllä tuossa vuoden lopussa, että kumman salkku päättää korkeammalla. Jossain vaiheessa viimeistä pörssipäivää Oksaharjun salkku oli vielä korkeammalla, mutta noin se asettui viime vuoden osalta. Ja viime vuonna mulla oli loppuvuodesta pitkästä aikaa Suomi-painoa. Siellä oli 3 suomalaista osaketta, Admicomia, Revenio ja Talenomia. Ne auttoi siihen loppuvuoden kiriin aika nätisti kun Helsingin pörssikin siinä vaiheessa oli vielä vahva. Sen jälkeen ei ole tullut otettua tuonne Helsingin pörssiin oikeastaan tradeja, että sen jälkeen ollaan taas oltu tuolla markkinalla, mikä on ollut vahva tässä vuoden 2024 alussa. Nyt on ollut bitcoinia ja jotain osaritreidiä tuolta Ruotsistakin, ja se on auttanut taas vuoden alun aika hyvään starttiin. Hikoiluttiko silloin viimeisenä pörssipäivänä, kun katsoit, että Oksaharju on himpun verran edellä? Kyllä siinä taidettiin jotain viestiä laittaa tuossa meidän WhatsApp-ryhmässä, että miten tämä nyt päättyykään. Että kyllä siinä tiukat paikat oli, mutta oikeat hevoset oli salkussa, että Oksaharju jäi siihen maaliviivakamppailussa kuitenkin kakkoseksi. No mutta sitten seuraavaksi mies, joka ei hikoile, eli Martin Paasi. Ei varmaan paljon ole stressannut tässä nyt vuosien varrella, kun tätä sarjaa on tehty, kun ei ole tarvinnut hirveästi minkäännäköisiä muuveja siellä tehdä. Ootko tyytyväinen tähän tulokseen, mikä tuli viime vuonna? Oon mä. Tällainen passiivinen sijoittaja, kun tietää, että siihen suureen populaan nähden tuun pärjäämään 10, 20, 30 vuoden tähtäimellä niin kuin tosi hyvin kuulumaan siihen ylimpään neljännekseen. Meni miten muilla meni. Et siinä mielessä niin tämä menee niin kuin suunnitelman mukaisesti, leppoisasti itsekseen. Ja se, mikä tuossa nyt sitten vetää, niin on just se, että noista Magnificent Seven-firmoista, niin tuossa munkin rahastossa niitä sitten alkaa seilailemaan painavimpiin positioihin, niin kyllähän se kummasti auttaa. Sehän tuossa indeksisijoittamisessa onkin hienointa, että sieltä yleensä ne häviäjät tippuu pois ja voittajat pääsee sitten sinne mukaan ja sitä myöten ei tarvitse itse ihmetellä, että mitä sinne salkkuun ottaisi, kun joku sen hoitaa sun puolesta. Mutta sitten Oksaharju. Sulla kun jäi nyt himpun verran takamatkalle tuossa viime vuoden lopulla nyt sitten kumminkin tähän toiseen Jukkaan nähden, niin onko nyt tänä vuonna jotain niin kuin kovaakin veiviä tiedossa, että nyt kun katsoo tätä tämän vuoden 2024 kehitystä, niin muut sankarit on jo plussan puolella ihan reippaasti, mutta sulla ollaan vielä niin kuin punaisen puolella, niin onko jotain muutoksia luvassa salkkuun? No joo, tämä mun salkku on vähän niin kuin vuorovuosin ylöspäin ja vuorovuosi alaspäin. Jotain samaa kuin Helsingin pörssissä, että Helsingin pörssi indeksin pisteluku on suunnilleen 6 vuoden takaisella tasolla. Mulla nyt näyttää tämä kumulatiivinen kehitys kuitenkin reilu 20% plussan puolella olevan. Aika huonoja yhtiövalintoja ollut tähän tuloskauteen ja ylipäätään niin kuin viime aikoihin, että Tesla on mennyt alle odotusten, Hennes Mauritz on pettänyt. Toisaalta tämän Titanien taiston aikana niin jenkkiteknologia on salkkuun tullut, Microsoft on kumulatiivisesti taitaa toiseksi paras sijoitus olla koko tämän salkun historiassa, että se on sinänsä ollut ihan perusteltu valinta. Koneella on Kiinan riski painanut oikeastaan jo parin vuoden ajan, ja ehkä se hätkähdyttävin asia on se, että kun viime vuonna paljon puhuttiin
korkokatteiden noususta ja Pohjoismaiden pankki- ja finanssisektorista, niin kohentuneet tulokset, nousseet osinkoehdotukset, niin ei ne kovin vahvasti ole näkynyt ylipäätään näissä pankkiosakkeiden arvostuksissa ja kurssitasoissa, niin tällä mennään, mutta en mä kyllä vielä olisi valmis antamaan Lepikölle viime vuoden mitallia, että melkein sama kuin Jenkkien pressan vaaleissa edellisellä kerralla, että tulosten uudelleen laskentaa tässä pitää vaatia. Me sun kanssa tehtiin toi Oksaharjun osavuosikatsaus ja Helsingin pörssissä nyt ei vissiin ihan ennätystuloksia kummiskaan laajalla rintamalla tehty, mutta Jenkeissä, siellähän on nyt jo 3. vuotta putkeen taotaan uusia ennätystuloksia. Osaatko sä, Lepikkö, sanoa, että mikä tässä nyt oikein on, kun tässä on kumminkin maalailtu kaiken näköisiä uhkakuvia maailmassa ja muuta, että minkä takia nämä firmat silti takoo näin hyviä tuloksia edelleen? Ne on aivan loistavia firmoja, joita johdetaan hyvin ja sen lisäksi jenkkikuluttaja ei luovuta ei millään. Että kaikki kriisit, mitä tuohon on päälle heitetty, niin sopivasti on heitetty eka rahaa tarpeeksi kanssa niiden kriisien päälle ja sen jälkeen sitä on löytynyt sitä kulutushalukkuutta sieltä jenkkikuluttajalta. Että toi tulostaantuma, mikä me nähtiin, joka oli hyvin lyhyt, kesti 3-4 kvartaalia tuolla Jenkeissä, se ajoittuu tuohon vuoden 2022-2023 vaihteeseen niin sopivasti, että jos miettii vuositasolla tuloskehitystä, niin koronakuopasta, kun tehdään ennätystulokset vuonna 2021, tehdään vielä 22 ennätystulokset, ja se tulosdippi osuu sillä tavalla, että myös nyt 23 tehtiin ennätystulokset, koska ne kiihdytti jo uuteen kaikkien aikojen huippuun, ja saatiin hurjaa tulosparannus 3. kvartaalilla, 4. kvartaali oli ihan ok, 3% tuloskasvua, ja vuositasolla tuloskasvu viime vuonna 0,9% sieltä edellisestä vuodesta, eli se 3. peräkkäinen nousuvuosi tuloksien suhteen, että loistavia firmoja, jotka tuntuu innovoivan uusia asioita. Tekoäly tietysti on ollut kaikkien huulilla nyt ja nähdään, että se todella konvertoituu myös tuonne tulokseen Nvidian osalta, myös alkaa näkymään muillakin yhtiöillä. Microsoft varmaan ihan niin kuin mainittava, jossa nähdään jo suoraan tuloskehityksestä, että miten se tekoäly alkaa ropisemaan sinne laariin. Hurjathan noi tulosodotukset noille isoille yhtiöille, jotka tuosta tekoälystä hyötyy, jos katsotaan jotain tulosennusteita vaikka parin vuoden päähän, niin hurjat on odotukset, mutta kai ne on ihan lunastettavissakin, ja jos ne lunastetaan, niin arvostustasot näyttää ihan järkeviltä. No nämä tulokset nyt kun on Jenkeistä, niin haluatko Oksaharju vähän vielä valottaa sitä, että miten Suomessa tämä 23 vuosi meni ja eritoten Q4? No joo, tätä kun ystävänpäivän viikon puolivaiheilla kuvaillaan, niin paria firmaa lukuun ottamatta kaikki Helsingin pörssin 25 suurta yhtiötä ovat kertoneet Q4 tuloksensa, osinkoehdotuksensa ja alkaneen vuoden näkymät. Alle puolet firmoista kasvatti liikevaihtoa, alle puolet firmoista kasvatti vertailukelpoista tai oikaistua tulostaan suhteessa sitten loka-joulukuuhun 2022, mutta se mikä ehkä indikaatioarvona, niin tuloskasvua jopa 80% suuryhtiöistä ennustaa, että tulos pysyy samana tai jopa kasvaa, osa puhuu, että jopa merkittävästi kasvaa, että kyllä se näkymä on se, että vaikeimmat ajat olisivat takanapäin. Osinkoehdotuksista, niin osa yhtiöistä laskee perusteollisuutta kauppaa, mutta kuitenkin yli puolet yhtiöistä kasvattaa osingonjakoaan suhteessa vuotta aiempaan. Et ehkä se tuloskauden yhteenveto on se, että haastavia aikoja on ollut, nopeaa niin kuin kasvua, elpymistä ei ole, mutta se, että parempaa kohti ollaan menossa ja se varmasti liittyy paljolti korkojen laskuodotuksiin, että yhtiöillä asiakkaat ovat ne kotitalouksia tai yrityksiä, niin varsin korkoriippuvaisia kumpikin ilmansuunta, niin sikäli kun koronlaskuodotukset realisoituvat sitten koronlaskuiksi, niin tämän vuoden edetessä niin todennäköisesti nähdään ehkä niin kuin kiihtyvääkin tuloskasvua. Mitä mieltä sä oot, Oksaharju, siitä, että mitä suomalaisten yhtiöiden pitäisi ottaa oppia tuolta Jenkkilästä, että kun selkeästi tämmöistä niin kuin mallisuoritusta pukkaa vuosi toisensa perään, niin mikä olisi semmoinen hyvä tarppi, mitä ehkä suomalaisyhtiöt ja niiden johdot vois ottaa tuolta Jenkkien puolelta? No kyllä asia koskee yhtäältä Suomea, mutta myös koko Eurooppaa, että jos miettii maailman arvokkaimpia ja eniten tulosta tekeviä digitaalisia liiketoiminnan firmoja, niin aika monta kymmentä firmaa tulee mieleen ennen kuin ensimmäinen eurooppalainen tulee vastaan.
Yksi tämmöinen realiteetti on myös se, että jos vaikka Applen tai Microsoftin tuloslaskelmaa katsoo, niin yksinkertaistettuna vaikkapa Apple niin tekee kvartaalissa, siis 3 kuukaudessa saman verran tulosta yksi firma, kun kaikki Helsingin pörssin yhtiöt tekevät vuodessa yhteensä. Et paljon on niin kuin verrattu, että onko tämä Magnificent Seven niin kuin samanlainen kuin IT-huuma. En ota kantaa siihen, kannattaako nyt sijoittaa Appleen ja Microsoftiin, mutta on siellä tuloskehitystä niin kuin taustalla jo niin kuin tänä päivänä. Siinä missä 90-luvulla ehkä riitti osalla firmoista se, että firman nimi oli jotenkin IT-henkinen. Et se, että voittajat vievät kaiken tai ainakin paljon arvontuotosta eri toimialoilla, niin se kehitys näyttää kiihtyvän ja oikeastaan tämä oli myös pandemia-aikanakin. Nyt puhutaan paljon tekoälystä, mutta pandemia kun vei ihmiset etätöihin ja matkustaminen väheni ja tapahtumissa käyminen väheni ja sitten otettiin erilaisia digitaalisia palveluita käyttöön, niin pandemia vei tavallaan teknologian käyttöönottoa eteenpäin ehkä monella vuodella verrattuna siihen, mitä olisi ollut ilman pandemiaa ja nyt tekoälyn kiihtyminen taas vie seuraavalle stepille, niin ehkä tämä Suomi-firmojen, me pidetään Konetta ja Fortumia ja Nokiaa ja Nestettä niin kuin suurina firmoina, mutta jos katsoo niin kuin maailman perspektiivistä, niin ne on kyllä aika pieniä haastajia. Et siinä mielessä suomalaisen sijoittajan, munkin salkku Titanien taistossa aika paljon edustaa Suomi-painoa, niin ehkä retorinen kysymys, että onko varaa olla hajauttamatta kansainvälisesti, koska kilpailu on kuitenkin toimialarajat ylittävää tästä eteenpäin. Entäs sitten Martin, olisitko uskonut, että tämmöisiä ennätystuloksia Jenkeissä pukkaa? Et sullakin, jos oikein näin, niin oli jonkinnäköinen haastattelu ollut jossain lehdessä ja ilmeisesti sullakin vähän positiivisempi näkemys osakemarkkinan suhteen nykyään. Joo, mä oon ollut, voisi sanoa näin, että mä oon ollut sellaisessa niin kuin henkisessä odotustilassa siitä, että kun saataisiin sellainen niin kuin tavallaan niin kuin yliarvostusten puhdistava niin kuin romahdus aikaiseksi, niin sitten myydään taloja kaikki all-in ja pelkkää futuria ja take no prisoners tyyppisesti, mutta kun sitä ei ole tullut, niin tässä on jäänyt vähän niin kuin tontille seisomaan näiden argumenttien osalta. Sinänsä niin mun neuvohan on aina ollut se, että näistä munkaan neuvoista ei kannata välittää, koska tämäkin on pelkkää arvailua ja pitkäjänteistä säästämistä kannattaa harrastaa kustannustehokkaasti osakkeisiin ja vielä tehokkaammin nyt sitten osakeindeksirahastojen kautta. Ja näin ollen, niin se neuvo on ollut koko ajan siis ihan hyvä ja oikea, mutta henkisesti on ollut sellaisessa odotustilassa ja se on aina vaarallista sellaisessa odotustilassa, jossa odotetaan niin kuin jonkunnäköistä romahdusta, koska lähtökohtaisesti tiedetään, että jos yksi on venaa niin kuin romahdusta ja himmailee ja toinen ajattelee, että ei tässä nyt mitään, niin se jälkimmäinen yleensä voittaa, koska osakemarkkinat keskimäärin, niin kuin tiedetään, tuottavat positiivista tulosta tahtiin 7% per annum reaalisesti, että siinä mielessä jos jokinlainen bias pitää olla, puolueellisuus, niin sijoittajalla ja säästäjällä, niin se on just se, että kannattaa aina olla sijoitettuna, ei kannata jäädä odottamaan mitään H-hetkeä. Joo, se on ihan totta, että osakemarkkinat suurimman osan ajasta nousee ja maailman osakemarkkinatkin on suurin piirtein siellä all time high lukemissa. Toki kun 70% sieltäkin MSCI World Indexistä on jenkkiosakkeita, että sehän totta kai hyvin pitkälti myös sitä avittaa. Ja en tiedä, onko niin kuin Titanien taiston syytä vai minkä syytä, mutta ilmeisesti maailmallakin tämä Martinin mantra ja kustannustehokkaat indeksirahastot on ottaneet tulta alleen, koska nykyään jo yli puolet sijoitusvarallisuudesta valuu tällaisiin passiivisiin sijoituksiin. Et vielä tuossa muutama vuosi sitten oltiin vielä enemmän siellä aktiivisella puolella, mutta nyt se on vihdoin kääntynyt siihen, että tämä Martinin mantra on ottanut niskalenkkiotteen tästä sijoitusmaailmasta. Koiko se Lepikkö, että tämä tämmöinen trendi olisi tullut jäädäkseen, että jenkit vaan valtaa maailman ja kaikki raha valuu tuonne passiivisiin sijoituksiin? No toi on hyvä kysymys, ja jos miettii sitä ihan niin kuin historian perspektiivistä, että mitä on tapahtunut aikaisemmin historiassa, niin me nähdään usein tuommoisia pitkiä periodeja, ne saattaa olla 5, 10, jopa 15 vuoden jaksoja, jolloin nähdään, että joku tietty faktori tai joku maantieteellinen alue yliperformoi.
Eli jos mennään historiaan, niin katsotaan vaikka arvo-osakkeita versus kasvuosakkeet, katsotaan USA versus muu maailma, katsotaan teknologia versus kaikki muu tai jotain muuta tämmöistä, niin nähdään, että ne saattaa kestää pitkän aikaa, mutta jossain vaiheessa ne yleensä niin kuin flippaa ja kääntyy kuitenkin ne trendit. Ongelmallista on tietysti, että kuinka pitkään se voi jatkuu ja onko tämä nyt jotenkin erikoisen pitkä tämä trendi, mikä me ollaan nähty tässä jenkkidominanssissa. Eli periaatteessa pelkohan on käytännössä se, että nyt kun tämä on kestänyt jo tuon 15 vuotta, tämä jenkkiyhtiöiden osuuden kasvu vaikka tuolla niin kuin globaalissa indeksissä, niin jos jenkit alkaisi aliperformoimaan näitä muita maita, niin se olisi siinä mielessä niin kuin haasteellinen tilanne tuon maailman indeksin sijoittajan näkökulmasta, koska ne tuotot ei välttämättä sit olisi ihan niin hyviä kuin ne on aikaisemmin ollut, jos nuo isoimmat yhtiöt, vaikka Magnificent Seven-yhtiöt, isostikin droppaa, koska ne kontrolloi niin iso osa siitä markkina-arvosta. Toki se, että se relatiivinen vahvuus tulee jostain muualta, niin toki se tarkoittaa myös samalla sitä, että sitä nousua tulee sitten muuta kautta. Mutta toi on ollut tosiaankin niin kuin aika pitkä toi jenkkien osuuden nousu. Toki se johtuu niistä niin kuin syistä, mitä tuossa aikaisemminkin puhuttiin, että on aivan loistavia yhtiöitä, joilla löytyy niin kuin innovatiivisia tuotteita ja se vahva kotimarkkina vie niitä eteenpäin. Ongelmahan on se, että jos miettii tätä Euroopan niin kuin taloutta ja markkinaa ja elinkelpoisuutta ja tulevaisuutta sitä kautta, että miten tuo väestönkehitys vaikka meillä menee ja työikäisten määrä on lähtenyt laskuun jo, niin se hirveän ruusunen se kehitys niin kuin tulevaisuudessakaan välttämättä ole. Et sen takia on jotenkin vaikea lähteä ennustamaan, että minkä takia toi USA-dominanssi lähtisi pienenemään tässä niin kuin seuraavien vuosien aikana, mistä niin kuin se katalyytti siihen tulisi. Ja tuo toinen slaidi sitten tässä on passiivisista sijoituksista, niin se on myös aika mielenkiintoinen, että aikaisemmin sijoitukset oli aktiivisesti hoidettu ja tuo passiivisten osuus on niin kuin kysymysmerkki, että mikä on ikään kuin se tipping point siinä, että kun passiiviset sijoitukset, onko se 50%, 60%, 70%, 80%, niin se alkaa oikeasti niin kuin hämärtämään sitä niiden yhtiöiden kurssiliikkeitä, kun periaatteessa passiivinen sijoitus tarkoittaa sitä, että ostetaan sitä yhtiötä täysin riippumatta siitä, että mitkä sen fundamentit tai arvostus on, koska kun ostaa jotain ETF, niin se vaan ikään kuin pakotetusti ostetaan markkinahintaan sitä osaketta tuolta, että mikä se on niin kuin se taso, että missä se menee epätehokkaaksi se markkinahinnan muodostus siinä. Se olisi ehkä semmoinen kysymys, minkä mä heittäisin muille titaaneille. Näinhän se on, että kun passiivinen raha yleistyy, niin jossain vaiheessa tulee vastaan se raja, jossa arvonmuodostus, hinnanmuodostus yksittäiselle osakkeelle alkaa huononemaan, ja mikä sitten taas johtaa siihen, että tällainen niin kuin aktiivinen salkunhoito alkaa nostaa päätään, koska se niin kuin tekeminen on kannattavampaa taas myöskin niin sanotusti tehokkaalla markkinoilla. Sellainen huomio tähän passiiviseen, niin on sitten kuitenkin pakko heittää sisään, että vaikka sä sijoitat passiivisten tuotteiden kautta, niin sulla voi olla hyvinkin aktiivista näkemystä. Ja tämä johtuu siitä, että nämä passiiviset tuotteet alkaa olla niin räätälöityjä niin kuin tällaisiin niin kuin spesiaalikeisseihin, että tällaiset tietyt ilmiöt, kaikki, niin kuin kaikista näistä ilmiöistä tai indekseistä tai mitä ikinä, niistä on olemassa se oma passiivinen kustannustehokas tuote. Ja näin pystyy siis käytännössä ottamaan hyvinkin aktiivista näkemystä, olkoonkin, että se tapahtuu tällaisen passiivisen rahaston kautta. Jos me puhutaan näistä megatrendirahastoista esimerkiksi, niin sieltä löytyy siis ihan akkutason sijoitussuuntaamista, eli sijoitetaan tällaisen ETF, joka sijoittaa akkutuotantoon. Ja se nyt on niin kuin aikamoinen betti jo itsessään ja hyvin riskillinen sellainen, vaikkakin siinä rahastossa on monta yhtiötä, koska jos joku keksii jonkun vaihtoehdon akuille, niin se on niin kuin game over tämän rahaston osalta. Sitten on myöskin niin kuin lainausmerkeissä passiivinen tuote, joka sijoittaa puhtaasti bitcoiniin. Tämä on niin kuin huono esimerkki kuitenkin sellaisesta tästä vallassa olevasta ilmiöstä, missä niin kuin passiivisia tuotteita räätälöidään yhä
tarkempiin sijoitusnäkemyksiin. Toki se ei tapahdu yritystasolla, mutta se tapahtuu tällaisella, niin kuin mä tykkään puhua, tällaisella ilmiötasolla, eli sellaisella tasolla, missä saadaan kasaan ainakin 30 yhtiötä, jotka edustaa jotain tiettyä ilmiötä, johon jengi haluaa sijoittaa. Joo, mun mielestä kun katsoo jenkkimarkkinan painoa globaalissa indeksissä, niin tämä kertoo lähinnä sen, että teknologia on tällä hetkellä ylivertainen tapa tuottaa arvoa niin asiakkaille kuin yhtiöiden omistajille. Uskaltaisin veikata, että jos Helsingin pörssin osuutta globaalista indeksistä katsotaan, niin se on mennyt jo pitkän aikaa alaspäin. Nyt ollaan alle 10 000 pisteen Helsingin indeksissä, käytiin pandemiaelvytyksessä yli 10 tonnin, käytiin ennen finanssikriisiä yli 10 tonnin, käytiin 90-luvun lopussa yli 10 tonnin, mutta käytännössä noin 30 vuotta Helsingin pörssi on 10 tonnin yli ja ali mennyt. Mikään kantoaalto tai teknologinen seuraava steppi ei ole nostanut kestävällä tavalla Helsingissä yleistä arvostustasoa ja pistelukua vaikka 20 tonnin tasolle, niin kyllä tämä kertoo sen, että tällä hetkellä nähtävissä olevassa tulevaisuudessa niin teknologiset edelläkävijät niin vievät leijonan osan eri toimialojen arvosta. Silloin kun Nokia oli vielä matkaviestin liiketoiminnassa, niin suuruusluokkana Apple pystyi 5% kappalemääräisellä niin kuin laitemyyntiosuudella viemään selvästi yli puolet toimialan arvosta. Villeimmät niin kuin arviot on jopa 8-90%. Ja tämä on oikeastaan niin kuin suuressa kuvassa sama, että Jenkeissä on paljon eri teknologian sektoreilla olevia yhtiöitä, jotka sitten varsinkin länsimarkkinoilla niin vievät leijonan osan toimialan arvonluonnista, ja markkina odottaa, että ne kasvavassa määrin vievät vielä enemmän tulevaisuudessa ja ottavat sitä kasvua itselleen. Ja tässä on tietynlainen niin kuin heräämisen paikka, että miten niin kuin sijoittajan pitää hajauttaa ja missä olla mukana. En nyt suoraan sano, että Helsingistä pois ja kaikki jenkkeihin, mutta tämä kuvastaa vaan sitä konsensusta, miten markkina on jo 15 vuoden ajan nähnyt, että miten se arvo pakkautuu, ja jollain ehkä osin mystisellä tavalla niin jenkkimarkkina ja jenkkifirmat hyötyvät myös Aasian koulutustason kasvusta ja osaamisen kasvusta, nimittäin jenkkiteknologiafirmoja jos katsoo, niin intialainen toimitusjohtaja alkaa olla, jos ei joka toisessa, niin kohta joka kolmannessa, että se on niin kuin merkittävä ilmiö ollut myös, ja mitä tulee tähän passiivisen sijoittamisen suosion kasvuun, niin asia on oikeastaan täsmälleen niin kuin Martin sanoi, että jos passiivisen sijoittamisen suosion kasvu ajaa arvostuskertoimet markkinoilla vaikkapa niin kuin epäluonnollisen korkealle tasolle, niin silloinhan se luo arvonluonnin kasvavia mahdollisuuksia aktiiviselle salkunhoidolle, jolloin sitten pystyy taas tekemään parempia tuottoja siellä. Että ehkä tämä, että kumpi on suurempi, kummalla on yli 50% aktiivisella vai passiivisella, niin mä näkisin, että tässä tullaan näkemään semmoinen niin kuin vuorovuosiliike, tai jos ei joka vuosi vaihdu, niin ainakin syklin mukaan, että silloin kun toinen kasvaa liian suureksi, niin toinen taas niin kuin parantaa menoa. Toi oli muuten aika mielenkiintoinen huomio Oksaharjulta, ja aloin miettimään tässä, että kun katsoo Teslan tai Microsoftin tai muun tämmöisen teknologiayhtiön insinöörejä, kun he järjestävät jotain tilaisuuksia, niin mitä ne kansalaisuudet siellä taustalla on, niin ei muuten ole puoliakaan, jotka olisi eurooppalaisia tai amerikkalaisia sukujuuria, että se selkeästi niin kuin toi Aasia puskee aika hyvin läpi, ja luulen, että jenkit on sitten taas niin kuin hyötynyt paljon enemmän tästä niin kuin koulutustason lisääntymisestä siellä päin, ja varmaan niin kuin vetovoimaltaan jenkit on ollut ylivoimainen, joka on pystynyt houkuttelemaan niitä parhaita osaajia sinne kouluttautumaan sekä töihin sitten myös. Et tuntuu, että Eurooppa ei niin kuin tästä ole taas hyötynyt siitä muuttoliikkeestä näiden huippuosaajien suhteen. Tämä Jenkkien maailmanvalloitushan varmaan jollain tapaa totta kai selittyy sillä, että Jenkkilässä taloudessakin menee kovaa, että esimerkiksi jos vertaa vaikka Eurooppaan, niin ei mene ihan niin mairittelevasti kuin mitä sitten tuolla rapakon toisella puolella. Mitä olisi ne semmoiset jotkut asiat, mitä me voitaisiin täällä Euroopassa pyrkiä tekemään, jotta tämä homma lähtisi pelittämään yhtä kovaa kuin Jenkeissä? Osaatko sä, Martin, kommentoida siihen? Jos otetaan niin kuin vastapainoksi pohjoismaalainen hyvinvointivaltio ja sitten jenkkilät, niin kyllähän se on niin kuin pohjoismaalainen hyvinvointivaltio on niin kuin hyväksi todettu, mutta se on vähän sellainen, että se oskiloi sellaisen niin kuin, välillä, että niin kuin miten paljon hoidetaan niin kuin
julkisella puolella ja miten paljon hoidetaan yksityisellä puolella. Ja vaikka me ollaan maailman onnellisin kansa, niin sitten jossain vaiheessa niin holhousmentaliteetti saa ylivoiman ja se alkaa passivoimaan ihmisiä ja ei ole sellaista niin kuin onnistumisen pakkoa enää kenellekään. Ja sitten jos miettii just aasialaisia, jotka lähtee jenkkilään ja ne on fiksuja, niillä on kovat paperit takana, ne on hakenut pääsykokeeseen niin kuin, ja ollut yksi niistä 1000, jotka on otettu sisään. Niillä on niin kuin, rattaat pyörii vähän niin kuin eri lukemissa kuin tällaisella niin kuin, tavallaan pullamössöityneellä kansalla, jossa sitten on toisia avuja myöskin, että luovuus voi olla kohdallaan ja tällainen niin kuin yksilöllinen ajattelu ja muita ominaisuuksia, mutta että kun se holhousmentaliteetti menee överiksi, niin kyllä se alkaa sitten passivoimaan ja kyllä me se niin kuin nähdään ja kyllä me se tilanne myöskin korjataan ja sitten aletaan niin kuin valua toiseen suuntaan ja sitten sekin taas menee ehkä vähän liian pitkälle ja sitten palataan taas vasemmalle. Tämä on tällaisen niin kuin pohjoismaalaisen hyvinvointiyhteiskunnan niin kuin ominaispiirre. Jos niin kuin jätetään tällaiset yhteiskunnalliset niin kuin huomiot sivuun ja ei välitetä siitä, että onko kaikilla hyvä olla ja onko jollain tosi rankkaa olla ja näin, vaan mietitään sitä vaan, että millä se talous rokkaa parhaiten, niin luonnossa ja universumissa on olemassa tällainen universaali laki kilpailusta. Yksi viisas mies keksinyt parisataa vuotta sitten ja kaikessa luonnontilassa olevissa eläinlajeissa ja muualla, niin siinä niin kuin eloon jääminen on niin kuin tällaista jatkuvaa kamppailua ja siinä sitten niin kuin parhaimmat kyvyt jää henkiin ja muut kuolee pois ja nämä sitten lisääntyy ja se paranee se koko ajan se lajin ominaispiirteet ja ei sitä niin kuin ihmiseltäkään voi ottaa pois kokonaan, siis kilpailua. Toki markkinatalous on siis heijastaa tällaista kilpailua, joka koko ajan jalostaa siihen osallistuvien ihmisten outputtia yhä paremmaksi ja paremmaksi ja paremmaksi, eli enemmän parempaa vähemmällä on se, mitä me Rahapodissa puhutaan. Joka päivä siis funtsitaan sitä, että miten me saadaan enempää tai parempaa tai vähemmällä tai kaikkia näitä kolmea. Jos sun henki ja sun perheen toimeentulo on kiinni siitä, että tässä onnistutaan, niin kyllähän se juokset aika kovaa. Ei se sitä tarkoita, että sä oot onnellinen, mutta että kyllä se niin kuin puhtaasti talousmielessä, niin siltä se nyt vaikuttaa, kun katsoo niin kuin sitä yhdysvaltalaista hegemoniaa tässä skenessä. Sitten se on ihan eri keskustelu, että mikä on niin kuin ilmastokriisin kannalta tai ihmiskunnan kannalta niin kuin parempi, mutta jos me puhutaan niin kuin talouden kannalta, niin kyllä se toi on. Ja sitten toisaalta niin kyllä se niinkin on, että ei ole markkinataloutta voittanutta, että sitä voi pitää vähän kaitsia aina välillä, että jos se lyö övereksi jossain suunnassa, mutta kyllä se selvä on, että se on niin kuin se, joka vetää niin kuin koviten. Joo, siis mun mielestä tähän vähittäismyynnin vertailuun Yhdysvallat vastaan Eurooppa, niin kannattaa ihan ajatuksella joka ikisen pysähtyä, että jos mietitään taloutta suuressa kuvassa, niin nythän näyttää siltä, että Yhdysvaltain talous väistää jopa kokonaan taantuman ja merkittävän kasvun hidastumisen, vaikka korot nousivat, inflaatio laukkasi. Samoin Yhdysvaltain talous vältti finanssikriisin jälkeen W-taantuman siinä, missä Eurooppa meni eurokriisin takia taantumaan. Jos kuvitellaan jenkkikotitaloutta ja suomalaista kotitaloutta, joka säästää ja sijoittaa kotimarkkinansa osakkeisiin, niin mietitään vaikka viimeistä 3 vuotta. Jenkkimarkkina tällä hetkellä all time high, Helsingin pörssi tullut alaspäin 25% sieltä syyskuun 2021 huipuista. Samaan aikaan inflaatio 3 vuodessa kumulatiivisesti noin 20%. Siis Helsingin pörssi 25% alas 2,5 vuoteen ja sen päälle 20% vielä inflaation vaikutusta. Siis reaalisesti Helsingin indeksi on 45% tullut alaspäin syyskuun 2021 jälkeen. Jenkkimarkkina, siellä on korkea työllisyys, indeksi on all time high ja talous on kasvanut, ei ole mennyt taantumaan, niin se elintasoero, niin se on 3 vuodessa kasvanut niin kuin merkittävästi suomalainen kotitalous versus jenkkikotitalous. Totta kai kotitalouksien elintasoerot on vielä suuremmat Jenkeissä kuin Suomessa, jossa kaikkea on pyritty tasaamaan, mutta se, että jos seuraava 10 vuotta on yhtä dynaaminen Jenkeissä ja yhtä heikko Euroopassa, että
porskuttaa taloudessa ylöspäin, markkina menee ylöspäin, työllisyys on korkea, ja taas Eurooppa ja Suomi pysyy lähellä nollakasvua, ja inflaatio sitten nakertaa niin kuin pienessä määrin kaikkea niin kuin nykyomaisuuden ja säästöjen arvoja, niin uskallan sanoa, että 10 vuoden päästä niin harva titaani enää pystyy lompakollaan lähtemään jenkkimatkalle. Et ei se jos nytkin lähtee, niin huomaa jo sen, että siellä on talous porskuttanut. Siellä ei huvipuistoa enää mennä ihan sillä rahalla, millä kuvittelisi, mutta ehkä tämä niinku ajatteluero siinä, että Pohjoismaissa on jossain vaiheessa saavutettu semmoinen hyvinvoinnin taso, jota on pidetty niin kuin ehkä lainausmerkeissä riittävänä, ja sitä on lähdetty sitten jakamaan niin kuin mahdollisimman monelle, kun taas Jenkeissä on ehkä tämä amerikkalainen unelma, josta voi olla montaa mieltä, ja siinä yhteiskunnassa on montakin ongelmaa, mitä pitäisi korjata niin kuin paremmalle tolalle, mutta ehkä se kilpailu, mihin Martin viittasi, niin se kyllä näkyy näissä kaikissa niin kuin pidemmän aikavälin graafeissa ja indekseissä, että kilpailua tietyllä lailla tarvitaan, jotta kakku kasvaa. Joo, oikeastaan ehkä tuon voisi kiteyttää sillä tavalla, että kun verrataan Jenkkejä, verrataan Eurooppaa, meillä on vähän niin kuin arvo-osakkeet, eli Eurooppaa, ja sitten meillä on kasvuosakkeet, eli Jenkit. Niillä kuuluukin olla ihan selkeä arvostusero. Toisessa on selkeää pitkän aikavälin kasvua, sitä on tulevaisuudessakin. Toinen on tämmöinen hieman niin kuin taantuva yhtiö, jolla ei ole enää sitä samanlaista kasvupolkua, mikä silloin on ollut aikaisemmin. Et se kasvaa justiinsa inflaation ja ehkä prosentin vuodessa, mutta ei ole mitään niin kuin erityistä kasvunäkymää siinä, ja sen arvostuksen kuuluukin olla sen takia paljon alhaisempi. Et ei kannata sen takia niin kuin hämääntyä siinä, että jenkit näyttää niin kalliilta, että sinne ei voi sijoittaa, että Eurooppakin on omiin kasvunäkymiin nähden voi olla niin kuin yhtä kallis sijoittaa kuin se jenkit, vaikka se PE onkin korkeampi siellä. Toki meillä on Euroopassakin joitain tähtiosakkeita, ja tässä ehkä korostuu sitten tuo osakepoiminta, että jos Jenkeissä on tuo Magnificent Seven, niin meilläkin on Granolas, eli 8 yhtiöä, jotka ainakin kun poimii oikeat yhtiöt ja sopivan aikaperiodin, niin ne pärjää tuolla Jenkki-indeksille. Eli tuollakin on kaikille tuttuja nimiä, ehkä aika paljon lääketeollisuuteen liittyviä nimiä. Euroopan suurimmaksi firmaksi on kasvanut nyt toi Novo Nordisk, joka tosin ehkä perustuu aika pitkälti siihen, että ne myy jenkkeihin nyt lihavuuslääkettä sitten, se tulevaisuuden odotus ja arvostus siinä yhtiössä ja se markkina-arvon kasvu tässä viime aikoina, että sekin on jollain tavalla sitten taas jenkkiliitynnäinen ja se, että pystytään myymään aivan hirvittävällä katteella niitä lääkkeitä jenkkeihin. Meillä täällä Titaneessa on ollut tapana aina tässä jakson loppupuolella vähän antaa näkemyksiä siitä, että missä pörssi saattaisi tämän kuluvan vuoden aikana kävästä tai mennä sitten loppuvuoteen mennessä, niin haluatko sä, Oksa Harju, antaa oman näkemyksesi ja arvauksesi siitä, että miten pörssivuosi tänä vuonna maailmassa, ehkä eritoten just Jenkeissä ja ehkä kun sä oot tää Suomi-ekspertti, niin myös Suomessa menisi? No joo, Warren Buffettin sanoneen, että korkojen muutos tekee saman omaisuuserien arvolle kuin painovoima tekee omenalle, ja nyt kun korot laskevat, niin kyllä mä näen, että sikäli kun koron laskut toteutuvat odotusten mukaisesti tai ainakin lähelle odotusten mukaisesti ja talouskehitys alkaa vähitellen elpyä, niin mieluummin peukku ylöspäin tämän vuoden osalta kuin alaspäin, mutta se tosiaan korkojen laskuodotukset ovat virinneet, mutta yhtä ainoa koron laskua me emme ole Yhdysvalloissa emmekä Euroopassa nähneet, niin paljon on kiinni keskuspankeista ja kyllä tämä vuosi varmasti tulee olemaan vaiherikas. Semmoinen tieto on olemassa, että tänä vuonna enemmän tai vähemmän demokraattisissa vaaleissa äänestää lähes joka toinen maapallon ihminen. Suomessa oli talousvaikutuksilta erittäin pienimuotoiset pressanvaalit, Venäjällä tulee pressanvaalit, Intia 1,4 miljardia ihmistä, siellä on parlamenttivaalit keväällä, kesäkuussa on Euroopassa EU-tason vaalit ja Jenkeissä varsinkin marraskuussa pressanvaalit, niin kyllä tässä on monta käännettä ja ikään kuin markkinasentimenttiin vaikuttavaa asiaa, ja vaikkei Jenkeissäkään lopullisia ehdokkaita on vielä valittu, niin tuntuu, että heidän kannanottonsa niin markkinoihin jo tänään vaikuttavat. Tuleeko tämä olla Titaneessa historian ensimmäinen jakso, missä sä et, Martin, syyskuulle arvaile droppia? Sanoit, että siinä haastattelussa taisi olla medium miinus, taisi olla se näkemys, niin se ei ainakaan niin semmoiselta isolta romahdukselta kuulosta mun korvaa. Et millaista pörssivuotta sä odottelet? Niin, ja nyt sitten kun mä sanoin, että tästä nyt niin 18 vuoden jälkeen sanoin, että nyt tämä on niin hurlum hei, niin arvaa mitä tapahtuu. Mutta
Kyllä mäkin siis olisin sellainen medium miinus positiivinen tässä, että korkoherkkyys on mun mielestä otsikoissa kaiken kaikkiaan, että venaukset siitä, että korot tulee alas on ilmeiset ja niitä odotetaan ja tässä on niin kuin tavallaan, jos pakittaa pari vuotta, niin tässä niin kuin 2-3 vuotta, niin silloin kun inflaatio alkoi nostaa päätä, niin tiedettiin, että korot lähtee kohta nousuun pakostakin ja sitten periaatteessa kuitenkin nämä arvostustasot ei varsinaisesti muuttunut niin kuin samalla hehtaarilukemalla kuin mitä korot nousi, ja nyt sitten kun korot on tullut ylös niin, ja inflaatio on lähtenyt alas, niin pidetään edelleen niin kuin hengitystä tästä, että toivottavasti tämä korkokupla niin kuin tavallaan katoaa tästä pois ja tullaan niin kuin tonttiin päättäväisesti ja keskuspankitkin tajuu, että nyt on aika laskea korkoja. Ja toivon mukaan näin käy, mutta siis jos näin ei käy, niin se on iso pettymys. Entäs Lepikkö? Sähän totta kai viikoittain Traders Clubissa annat erilaisia pörssinäkemyksiä, mutta jos joku ei niitä videoita tajunnut vielä katsoa, niin millaista pörssivuotta sä odotat vuodelle 2024? No tiivistettynä uutta presidenttiämme mukailen 3 pointtia, eli 4. vuosi putkeen Jenkeissä tuloskasvua, kasvavaa sellaista, korot lähtee laskuun, tukee arvostuksia ja globaalissa mittakaavassa aletaan hinnoittelemaan sitä uutta nousukautta, että Kiinassa menee heikosti, Euroopassa menee vielä heikosti, mutta ei mene varmaan enää vuoden päästä, eli sitäkin aletaan hinnoittelemaan tästä vuoden aikana. Eli noilla 3 pointilla hyvin paljon todennäköisempää, että markkina lähtee nousuun, kun että se lähtee laskuun. Toki nyt meillä on taustalla viimeiset 3 kuukautta yksi nopeimmista nousupyrähdyksistä historiassa SP500-indeksissä. Jossain vaiheessa pitää hengähtää, jossain vaiheessa korjataan. Täysin normaali korjaa 3%, 5%, jopa 10% ja ponnistaa sieltä uusiin huippuihin. Me nähtiin 10% korjaus tuossa syksylläkin, 11% tarkkaan ottaen, ja sieltä ihan muutamassa kuukaudessa mentiin pystysuoraan ylöspäin, että se ei ole mitenkään niin kuin epätavallista, että tämmöisten vahvojen liikkeidenkin jälkeen nähdään niitä korjausliikkeitä, mutta vuoden päästä uskoisin, että ollaan korkeammalla. Eli kaiken kaikkiaan niin suhteellisen positiivinen näkemys kumminkin sitten Titanien yhteiskonsensus, ja kiva lähteä viettää vuotta 2024, kun voidaan kerrankin hymysasuin lähteä, eikä tällä kertaa ei maalailtu ihan niin mustia pilviä horisonttia. Nyt on vähän sellainen positiivisempi meininki täälläkin. Hyvä homma. Ja sä siellä kameran toisella puolella, niin muista pistää peukkua, pistä kanavaa tilaukseen ja kommentoi. Onko jenkit, Eurooppa, kumpi sun mielestä parempi sijoituskohde tällä hetkellä? Jatkaako jenkit edelleen kovaa nousua? Onko Eurooppa menetetty tapaus? Ja me nähdään sitten taas kvartaalin päästä uudemman kerran, kun saadaan tuloskautta tiskiin ja voidaan sitten Titanien kanssa taas kokoontua ihmettelemään näitä asioita. Ensi kertaa. Morjens. Hyviä treidejä. Morjens. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.